Remo täällä ja Anaheim katsastetaan tässä videossa. Täällä näin, luettelon ensimmäisenä joukkueena. Tätä on odotettu, tää on hullu kokoelma, josta saa 10 pakettia. Puntilla pistänyt kovan kokoelman nyt taas vaihteeksi täältä. Anaheim on järjestyksessään kokoelma numero 22/30. Ja tälle on syynsä. Täällä on supertähtiä. Ja sen lisäksi tää jengi pääsi viime kaudella konferenssifinaaleihin, joka meinaa sitä, että tää on laatu. Täällä on 5 yli 85 kokonaisuuden omaavaa pelaajaa. Kalleimpana niistä heti ensimmäisenä 90 kokonaisuus Ryan Getzlaff. 87-2-sentteri, siis 87-2-sentteri, okei. Kessler, 30. Sen lisäksi kauheet nopeushirmut vierekkäin vasemmassa laidassa. Koriperin luistelu on ihan brutaali, mutta hintaa silti 80 tonnia. Ja rapiat 89. Ja vielä jatkuu. Tää oli jänskä. McRattanin korttiluokka vaihdettiin kesken kaiken. No, sama oli tapahtunut aiemmin Glendeningille ja Lapierille kuitenkin. Se on mahdollista. Cam Fowler 86. Reilut 6 tonnia. Ja vielä, no tottakai Sami Vatanen 85. On laatu 85, mutta ei enää maksa mitään. Lisäksi täällä vielä 87 ykkösmaalivahti Frederik Andersen myöskin samassa luokassa Cam Fowlerin kanssa, vaikka kokonaisuus on se yhden pykälän korkeampi, koska maalivahti, no voi voi. Muuta. Paitoja. Koska, niin täällä on vielä tää Gibsonin jänskä. Oikeesti vielä kakkosmaalivahdin ja kolmosmaalivahdin kokonaisuus on vielä lisäksi niinku molemmilla 83. On siinä kyllä. Mutta tämän organisaation taustat tuntien Disney-painotteiseksi, niin täältä löytyy nämä Disney-paidat, mutta onhan ne väriluokaltaan ihan omassa kastissaan hutin tasolla. Vanhoja paitoja, oranssi stadion paita. Ja tässä käytännössä joukkueen historia näin pähkinänkuoressa pystyy näkemään noista paidoista, se on ihan kiva. Kaiken kaikkiaan sitten kun kaivetaan täältä vähän statistiikkaa, niin 300 tonnin kokoelma tällä hetkellä. Siksi tämä onkin täällä vasta jälkivaiheessa tullut meille vastaan tässä kokoelmasarjassa. Yhteensä siis 5 kallista pelaajaa, hintalaatuisuudelle 30 tonnia. Se on nyt ihan jo aika siellä paremmassa päässä pikkuhiljaa, mutta tulee niillä ihan kärkikokoelmalla ole ihan järjettömät ne sitten loppujen lopuksi. Lisäksi toi kokoelman pelattavuusarvo on noinkin huono, koska rarea pelaajia oli peräti 16, jotenkin käsittämättömästi niin paljon. Mä kun luulin, että siinä olisi joku raja, mikä rajoittaisi johonkin 14. Mutta täällä oli niitä ihan liikaa. Se oikeastaan johtuu siitä, että tähän joukkueeseen on päivitetty pelaaja jälkikäteen. Mike Santorelli ja Brian McRattan on tullut tänne jälkikäteen tähän tiimiin, niin kuin näin vaan päivitettyinä. Mutta siinä oikeastaan se ylellinen informaatio. Ja ei tässä sen enempää. 10. paketissa vierähtää tovi, joten ei hukata näin aikaa ja pidennetä videota sitten sen enempää. Jesse Sekats on huono kokonaisuuksinen vakiokokoonpano äijä, jolla on 85 kunta. Triviaalitiedon myötä paketteihin. Uhu, 10 Anaheimista. Tästä tulee kivaa. Katsotaas, kuinka nopeasti nää hoidellaan lävitte. Jälleen se lähtee. Cam Wardilla lähtee. Sehän nyt ei mitään ihmeellistä olekaan. Jo koko elmassa. Tuli täältä nyt sentään nuo 3 ja loput lähtee tässä vaiheessa, kun 21 kokoelma on takana ja 288, joita en käytä, on parhaita, niin kyllä nyt pitäisi nyt pikkuhiljaa. Eric Johnson se on jo. Siellä on joku Desloria ja Mäkiin ja kaikki on jo. Hei, onks tää pikamyyntipaketti? On. Pikamyyntipaketti. Kamalaa. Nyt lennetään näiden pakettien lävitse. Nyt tuli 8445 kuitenkin. No, Williamskin oli jo järkyttävää. Kaikki on jo kokoelmassa. Hei, tääkin on... Ei kun tossa maalivahti plus 5. Otetaan toi tosta noin. Brutaalia. Taas kaikki oli. Tässä vaiheessa on tämmöstä. Seuraava.
Dion Phaneuf! No niin, sain nyt sentään jonkun uuden pelaajan sentään. 700 viimeinen myynti. Nashvillen Areena. Ihan jänskä. Johan Larssoni sieltä. Ja lähdetään puolta väliä. Tää on siis... Tää oli siis neljäs. Ja nyt, kun vaan saan nämä kaikki muut pikamyytyä, niin nyt siis viides. Sieltä tulee Couturier 85, Hagelin 84. Eiks nää ollu jo molemmat kuitenkin? Toi paita, no... Toi... Bonus. Tonni. Yksi paita ja bonus. Nyt nää siis... No, kuitenkin 5 vielä. Ollaan puolivälissä. Otetaan vaan. Fredrik Andersen taas 87 siis niin, mutta kun se on maalivahti. 8 000. Mistä näitä maalivahteja? 191. No, tää oli sinällänsä niin loistava paketti, että tästä tuli vaan puolen pikamyynti. Kattokaa ne huikeet kamaa taas täältä. Joku 87 Andersen, jota en käytä. Just näin. No, saatiin taas se yli 85 sieltä. Maalivahti. Jaahas. Tämmösillä jatketaan. Stafford Ramö. Eipäs ollutkaan. Kultasopimus ja toinenkin sopimus. Okei, 84 kokoelmaa Winnipegin siitä. Winnipegin en ois tehnyt vielä, no sinne vaan. Ja nää pois tuon. Mä oon kuullut semmosen sanon, että mitä kalliimpi kokoelma, niin sitä paskempia pelaajia tulee. No, se on vaan kyllä ihan näin mun mielestä kyllä tunnetta siitä, että pomppii, mutta nyt ei oo kyllä pomppinut. Taas 100 000, monen 100 000 kokoelma tää Anaheim, ja sieltä tuli Anaheimin maalivahti. Jotenkin kuvastaa. Mutta seuraava paketti ei muuttanut mitään. Jahas. Louis Eriksson. Miten mulla ei ollut sitä vielä? No, se on Unrare. Ainoa kortti tästäkin paketista. 2 enää. Tää on kyllä epätoivosta pikkuhiljaa jo. Siis mä, siis joo, yli 85, mutta niinku jengiin, tiimiin. Ei mikään niistä Andersen, Tortoni tai sitten Varlamov ei mene tiimiin. Tämä on turhauttavaa. Bowley Geenin Gagneri. Kukakohan toi, onks toi fotosopattu toi kuva vai onkohan toi Fiedleri oikeesti olemassa ja kuka se on? Fiedlerin mallina toiminut henkilö? Ois kiva tietää. Ei ollu edes Gagneri. Silloin kyllä otettu vähän alas tota. 86 kädet vaan. Sillä on 91 harhauttaminen. Ai tässä oli vielä tämmönen paita, mä en suomannut tota. Kannattais huomata kyllä, Vouliki on tehty paljon mitään. Okei. Ja viimeiseen. Eipähän ollut täällä varmaan aikaisemmin oltukaan tässä tilanteessa. Ei kai. Joo, tota, tää nyt on taas ollut tämmönen melankolinen kokoelma taas vaihteeksi. Hoidetaan tää loppuun ilman sen suurempia kommervenkkejä. Tää nyt alta pois vaan. Ja jotenkin käsittämättömästi Phaneuf tulee lyhyen tauon jälkeen uudestaan ja pitää pistää, että jo kokoelmassa kaikki nämä äijät. Huhhuh, taas kuin monta täyttä pikamyyntipakettia tässäkin kokoelmaepisodissa oli. Mitä tää loppua kohde on? Just tätä, ellei sieltä tuu niitä edes mukamas hyvin. Nyt kyllä vois lähteä muualle kuin täältä avaamattomien paketin osastolta tän jälkeen. Taas semmoista. Okei. Näkemiin tältä erää tämä oli Anaheimin kokoelmakatsaus. Kokoelmia ollaan nyt päättelemässä tässä pikkuhiljaa. Täällä on enää 8 tän jälkeen plus sitten ne pari All Star paketti. Mä pistän sen vikaan kokoelmakatsaukseen, vaikka ne All Star paidat samaan syssyyn, mutta tää oli tästä tältä erää.